Moikka, moi. Reinolan Sanni Remaksilta ja me ollaan täällä Sastamalan Sileekalliolla Raekuurossa kuvaamassa aivan ihanaa 90-luvulla valmistunutta omakotitaloa. Tosiaan pirtissä on noin 154 ja sitten löytyy tämmönen erillinen autotallirakennus. Ja tosta lähtee takaa lenkkimaastot ja kiva sijainti, mutta kuitenkin omaa rauhaa, vaikka keskeisellä paikalla ollaankin ja polkuja pitkin on alakouluun. Tosi lyhyt matka. Täällä on tehty kovasti pihatöitä varsinkin ja saloja remonttia ja sen sellaista. Sisältä osin pientä päivitystä vaatii, mutta oikein kiva perhekoti seuraavalle asukille. No niin, nyt päästiin tänne sisätiloihin, niin lähdetäänpäs kierrokselle. Eli tässä kun tullaan sisään, niin täällä on tosiaan tämmöiset puolikerrokset sekä alas että sitten tuohon ylös, missä on makuuhuoneet. Ja tässä ensimmäisessä tasossa meillä on keittiö ja sitten olohuone. Tosiaan isot ikkunat ja huonekorkeutta on mukavasti, että semmoista avaruuden tuntua täällä kyllä on. On ja kovin valoisaakin nyt toki sateinen ja harmaa keli, että ei pääse ihan täysin oikeuksiinsa tämä kohde kelin osalta. Tästä pääsee ulos tuohon terassille ja toihan tosiaan tosi suojaisa ja kiva toi pihapiiri ja lenkkipolku kulkee tuosta aivan mäen päällä, että tosi kiva lähteä koiralenkille tai muuten. Ja omasta pihasta saa puolukoita ja mustikoitakin. Sitten muutama rappu ylöspäin ja täältä löytyy sitten makuuhuoneita. Siinä on niin sanottu master bedroom ja siellä on vaatehuonekin sitten tuolla perällä. Ja sitten muutama makuuhuone lisää. Tosiaan öljylämmitys ja lisänä on sitten muutaman vuoden vanha ilmalämpöpumppu. Ja tuolla alakerrassa on sitten myös varaava takka. Näiden lastenhuoneiden välissä on sitten erillinen WC tässä. Ja täällä on yksityiskohtana tämmönen hauska makuusoppi. Tää on ollut pikkuväen mieleen kyllä. Tosiaan sitten tilava erillinen WC tässä välissä. Ja sitten taas pari rappua alaspäin ja täällä on tosiaan takkahuone, toki ihan makuuhuone käytössä toimii myös. Oma WC täällä alakerrassa ja täällä on sitten komerotilaa ja sitten pannuhuone löytyy tuolta oven takaa. Ja tuolla on myös sitten kaapin takana kulku suoraan ulos, että sinänsä on ihan kiva, saunan jälkeen pääsee kyllä vilvoittelemaan tonne puolelle. Kodinhoitotilaa. Täällä on vähän retrokuosista vielä tässä, mutta sitten pesuhuone ja sauna on niin 2008 remontoitu. Ja siellä on varaus myös sitten puukiukaalle halutessaan. Olisiko tässä kiva koti teidän perheelle? Tää on loisto sijainti ja täällä on harvoin myynnissä, että ei muuta kuin sovimaan omaa esittelyaikaa. Kiiruu vilkkaan.